Tervetuloa Jurpo Jarppisen jännittäviin Minecraft-seikkailuihin. Tänään me opimme, että miten rakennetaan ensimmäinen talo. Mutta sitä ennen meidän pitää kuunnella näitä fanien ääniviestejä. Tommonen kärsä kuule tarvii kunnon selkäsaunan, perkele! Iskeinen suutu mulle! Bravo, bravo. Muistakaa olla positiivisia joka päivä, hyvät muskat. Jee, taitaa meikäläinen tarvitaa uuden talon, joten pitää rakentaa uusi talo. Mudasta, mistäspä muut? Ja samalla kerätään vähän puuta tässä näin, eikös vaan jäsi jännittävää. Nyt meikäläisellä on hirveesti meikäläisen taskussa, että pitääkö tämä hyväkseni ja rakentaa talon pohjaraken. Siinä on meikäläisen hieno rakennelma. Tämä on todella hieno. Mä siis ajattelen joka päivä erittäin positiivisesti. Siis oikeesti mulle tulee semmonen olo välillä, mä halusin ampua itteni tämmösen positiivisesti. Minä haluan haistella kukkasia. Laitetaan sen kunniaksi tuohon oveen eteen tommonen hieno kukka. I sniff my rose. Että mun kotinäköjä tarvii tämmösen työkalulaatikon. Noin. Nyt meikäläinen voi rakennella kaikenlaista jännää täällä minun kodissa. Nyt pitää rakentaa itselle tämmönen pikäksi, lapio ja puinen kirves, jolla ei tee mitään. Oliko se tässä sitten? Käytäis tuo mun lista uudelleen läpi. Jaha, meikäläisen täytyy näköjään rakentaa vielä ovi. Nyt meikäläinen voi viettää hyvä tila meikäläisen kodissa. Ei tarvi pelätä, että joku susihukka tulee napsiin mun perseestäkin. Hyvät mussukot, se tarkoittaa sitä, että tämänkertainen seikkailu on ohi. Ensi kerralla. Hei, meikäläisen pitää pahoinpidellä tota kanaa ilman mitään syytä.